Morjesta moi taas! Ajateltiin tässä pelaajaisen kanssa tämmönen pienehkö joulutervehdys. Tervehdys teille kaikille meidän rakkaille katsojille tästä tehdä tai jotain. Sulla on jotain? No ei kai mulla sen erikoisempia, että Niin. kiitos kuluneesta vuodesta. Nimenomaan. Kohta meikällä on jo 1 vuosi täynnä näitä LP-juttuja. Meikäläisellä onkin jo vähän päälle vuosi justiin. Tässä tullut Vanha veteraani jo. Kyllä juurikin täyteen. Ei meillä oikeastaan ole mitään muuta, kun halutaan vaan toivotella hyvät joulut ja railakkaat uudet vuodet kaikille meidän katsojille ja pysykää meidän kanavilla. Meidän kanavilla, ei muita. Niin, ei muiden, ei tietenkään. Meidän pelkästään. Ja tehdäänkö me mitään spesiaalia niinku? Kyllä, mulla ainakin mä ajattelin tosiaan sen pienen livestreamin pitää. Tossa varmaan 26. päivä, että katsotaan silloin ainakin mun puolesta lisää ja Mullakin on, voi sanoa, että yksi uusi peli on jo alkanut ja se on renderöinnissä ja nyt pakko sanoa, että nyt on kaikki editointiongelmat hoidettu, mikrofoni nyt toimii, senkin kanssa oli ongelmia, mutta näillä eväillä mennään ja näistä laatukamaa ja kyllä, pistetään rahoiksi. näin on. Tänäkin keväänä. Tänäkin keväänä ja tänä jouluna. Ja on tänä vuonna. Nimenomaan. Että se on hyvät joulut ja railakkaat joulukoulu 65. Niin joo. Meidän kummankin puolesta hyvät joulut ja sitäkin railakkaammat uudet vuodet kaikille. Muistakaa pitää hauskaa ja älkää olko raittiina. Ja syökää vitusti kinkkua. Kyllä, kinkkua. Meistä varmaan kumpikin viettää kun jouluaat on vahdaten konvehtien kanssa sängyssä. Että Ja kinkun kanssa suikussa. niin. Jep. Että kiitos kaikille katsojille. Se on mun puolesta morjesta moi ja kiitoksia sinnekin, joka mua on jaksanut kattoo melkein sen vuoden verran. Ei kai siinä mitään, mä lähetän mun oman kinkun kanssa nyt tänne. Kattellaan. Moi moi! moi moi!